Haluatko vaihtaa painepesurisi Letkun? Näillä ohjeilla saat sen korjattua hetkessä. Mitä tarvitset? Uuden letkun. Vaihe 1. Irrota vanha letku. Irrota ensin letku painepesurista. Vedä lukko ylös ja ota letku pois. Paina sitten lukkoa painepistoolissa ja irrota letku kokonaan. Vaihe 2. Kiinnitä uusi letku. Työnnä uusi letku painepesurin liitäntään ja paina lukko tiukasti alas. Klikkaa sitten toinen pää painepistooliin, kunnes kuulet naksahduksen. Letku on nyt vaihdettu ja painepesurisi on taas käyttövalmis.